Jotta pystymme määrittelemään paikan 3D-avaruudessa, käytämme koordinaatiojärjestelmän, missä on kolme akselia. Koulusta on tuttua X- ja Y-akselit, mutta Blenderissa näitä käytetään tavallaan lattialla. Eli ne kuvaavat tätä tasoa, minkä päällä kaikki sijoitetaan. Z-akseli on taas ylöspäin, ja jos joskus kadotamme tämän oman position ja orientautumisen, niin voimme ajatella tämän näin, että tämä sininen akseli sojottaa sinistä taivasta kohti. Ja tämähän löytyy sitten jokaisesta objektista. Eli jos horisontti on hakusessa, niin pystymme kuitenkin löytämään itsemme. Jos olemme sekaisin tässä avaruudessa, voimme yksinkertaisesti nähdä painamalla näppäimistössä 1, ja näin näemme edestäpäin oikean näkymän. Ja tässä näkyy sitten akselit, Z-akseli ylöspäin ja oikealle X. Kolmosesta katsomme tämän saman sivusta, ja nyt näkyy Z ylöspäin ja Y-akseli näyttää tämän tavallaan syvyyden. Ja seiskalla näemme ylhäältä päin, ja tällöin näkyy nämä akselit. Voimme sijoittaa jokaisen objektin hyvin tarkasti tällä ruudulla, ja tähän voimme syöttää numeerisen arvon, ja tällöin tämä kohde sijoittuu täsmälleen siihen kohtaan, mihin me sen halutaan. Ja X oli sivusuunnassa, Y oli syvyyssuunnassa ja Z oli sitten korkeussuunnassa.